Nyt se varsinainen työ alkaa. Mä oon Andersson ja mä johdan tätä operaatiota. Otetaan vähän testejä täällä, tehdään kokeita. Nyt kun ollaan täällä, niin voisitko kertoa, mikä tää saari oikein on? Huhujen mukaan täällä oli jotain kokeita tehty 80-luvulla, jotka meni vähän mokaan. Niin, että vankeja voi lähettää tänne Jumalan seljän taakse vai? Andersson, herää. Se on Andersson! Andersson! Missä sun laukkus on muuten? Mä jätin sen sinne, että olisi helpompi juosta.